Sehän on nyt suunnilleen vuoden tämä hanke ollut käynnissä ja me ollaan siinä oltu niin kuin, työelämän edustajina. Että meidän rooli on lähinnä ollut semmoinen, että me ollaan siinä asiantuntijana tai tämmöisenä, minkä kautta tähän projektiin osallistujat voi nähdä, että miten täällä Suomessa nämä asiat hoidetaan ja minkälaista se käytännön työ ja nämä täällä on. Eli tämä hankkeen tai projektin tavoitteena on niin kuin tutustuttaa metsäalan opiskelijoita työelämään ja sillä tavalla, että ne siellä pärjää paremmin sitten. Että kansainvälisestikin, jos menee muualle työelämään, niin pystyy siellä toimimaan. Lähinnä tämä ehkä lähtee niin kuin omasta mielenkiinnosta tämmöisiin kansainvälisiin hankkeisiin. Ja tietysti kun mä oon tässä Ähtärissä toimia, tämä oppilaitos on Ähtärissä ja meillä on tiivis yhteistyö vähän joka alalla tai monella saralla tässä. Mutta sitten toisaalta taas meidän tämä, nimenomaan tämä biotuotetehdas, meillä lisääntyy puunkorjuu aika huomattavasti sen takia tällä alueella ja me tarvitaan lisää kuskeja koneille ja sitä kautta myös tämä ulkomaalainen vaihtoehto ja tietysti sitten kotimaiset, ketä täältä valmistuu, niin on tärkeitä meille näitä kuskeja ja sitä kautta sitä yhteistyötä, niin me tarvitaan lisää työvoimaa ja sen takia tämä on meille tärkeää. Ehdottomasti kannustaisin tämmöisiin projekteihin työnantajien liittymään mukaan työelämän edustajina, koska tästä saa itse työntekijä, joka siinä projektissa on, niin aika paljon tulee vaihtelevuutta omaan työntekoon ja tietysti tämmöinen kansainvälinen yhteistyö on jatkossa tärkeää, koska meillä tulee olemaan ulkomaalaisia työntekijöitä aliurakoitsijoilla ja muilla, että niiden kanssa osaa toimia. Tämmöiseen projektiin liittyminen on yksi hyvä semmoinen, että mitä kautta siihen oppii. No tietysti noi sitten, että jos sitä pääsee sitten tutustumaan niihin metsäkohteisiin myös tämmöisiin projektien kautta ulkomaille ja sitä on tietysti tapahtunutkin, niin nämä on tosi mielenkiintoisia aina. Että vaikka Suomessa niin kuin ajatellaan, että metsäasiat osataan tehdä niin kuin viimeisen päälle hyvin, mutta kyllä sieltä aina uusia ideoita tulee, miten muualla tehdään, niin kyllä se kanssa vie asioita eteenpäin. Että se on myös yksi hyvä puoli tämmöisessä projekteissa. Harvoin sitä muuten tulee, niin kuin, jos menee esimerkiksi ulkomailla lomalle, niin vaikka kuinka on metsämies, niin ei sitä silti tule sinne mentyä katsoa, että miten täällä hommaa tehdään. Että, mutta sitten kun sinne oikeasti viedään ja nähdään, että miten se tehdään, niin se on myös ollut hyvä. Me ollaan siis Länsimäen kouluna mukana Edupolin ammattioppilaitoksen hankkeessa, jossa tarkoituksena on kouluttaa koulunkäyntiavustajan ja aamu- ja iltapäivätoiminnan opiskelijoiden ammattitutkintoon tähtäävää koulutusta. Ja ajatuksena on, että nämä koulunkäyntiavustaja-opiskelijat saa välittömästi aloittaa opiskelun täällä jo työpaikalla. Kun näitä opiskelijoita haettiin tänne Edupolin ammattioppilaitokseen, niin siinä vaiheessa olimme haastatteluissa mukana, jolloin saimme vaikuttaa myös siihen, että sen meidän osaamisen kautta tiedettiin, että saatiin motivoituneita ja alalle sopivia, soveltuvia opiskelijoita. Me haluamme tälle alalle osaavia, ammattitaitoisia ja toisaalta tämän työn todellisuuden paremmin tuntevia avustajia. Moni oppii kyllä työn koulutuksesta tultua muutaman vuoden aikana, mutta tässä mun mielestäni voitetaan ne muutama vuosikin. He ovat aika paljon valmiimpia, kun he ovat sen opiskelun tehneet suoraan täällä työpaikalla. Oikeastaan vasta sitten, kun me oltiin lähdetty tähän mukaan, huomattiin, miten hyvää tämä tekee myös meille. Opettajat kertoivat, että on mielenkiintoista tämän opiskelijan kanssa reflektoida myös samalla vähän sitä omaa työtään. Miksi toimimme luokassa tai tässä tilanteessa näin? Asioita hän ei sinällään välttämättä tulisi tehneeksi, mutta tässä kun hän ikään kuin ohjaa opiskelijaa, niin hän samalla kehittää omaa työtään. Että me ollaan koettu tämä todella hyvin antoisaksi sen kautta. Mutta kyllä me saadaan tästä hurjan paljon enemmän. Mä uskon, että tämä olisi oikeasti monellekin työpaikalla sellainen loistava mahdollisuus avautua vähän ulospäin ja tavallaan kouluttaa itse hyviä työntekijöitä. On mielenkiintoista kuulla, miten muualla Euroopassa tätä tehdään. Ja nyt me todellakin toivotaan, että saataisiin jatkossa mahdollisuus joko käydä itse vierailemassa tai jostain voisi tulla meille nimenomaan tämän opetusalaan kohdentuneita harjoittelijoita muualta.